Moi! Tervetuloa taas Minnan maanantaihin. Usein puhutaan istumisen vaaroista, mutta mä oon usein sanonut siihen myös, että riippuu vähän siitä, miten istuu. Tässä on teille vähän vinkkejä siihen, mitä voi tehdä myös istuessaan pitääkseen itsensä vetreänä ja liikkeessä. Sehän tässä on tärkeää, pysyä välillä aina liikkeessä. Jos mulla tuntuu, että alkaa vähän selkäranka jämähtää, niin on ihan vaan venyttää se pitkäksi. Ja jos tuolissa on selkänoja, niin voi vähän sitä selkänojaa vasten ikään kuin venyttää. Ja sitten tässä koko ajan kuitenkin kannatella tuolta vatsasta. Vähän venyttää itseään pitkäksi. Ai vitsi, tää muuten tuntuu hyvältä. Sitten voi mennä toiseen suuntaan. Ja tähän voi ottaa itse asiassa taas vaikka sitten jonkun huivin tai puseron. Ja syvät hyvät hengitykset. Mikään ei estä samalla, kun tekee jotain muuta, mitä se nyt ikinä onkin, tekemästä vähän vetristelyä nilkoille, säilyy se verenkierto siellä jaloissa. Aina välillä voi vähän hyödyntää reisilihaksia, polven ojentajaa. Ja tosiaan tuolissakin voi venytellä. Tuolissa voi istua eri tavoin. Tanssijat ovat kuuluisia siitä, että useimmiten tulee istuttua ihan muutoin kuin vaan normisti jalat sievästi näin. Tässä voi venyttää vähän pakaraa. Voi vähän reittäkin venyttää. Tää tulee olemaan tosi mielenkiintoinen se seuraava toimistossa istumissetti, kun pyöritte siinä tuolilla menemään. Toki ei tarvitse häiritä muita ja olla jatkuvasti levoton, mutta esimerkiksi siellä omassa toimistossa tai työpisteellä, niin käyttäkää luovuutta. Tuolissakin voi pysyä liikkeessä ja se on se, mistä keho tykkää. Hauskaa viikkoa!